Pari kuukautta sitten me tavattiin, monta kertaa kahvilla käytiin. Kuskasin sun kaverinkin bileisiin, pikku tunneilla syvällisesti juteltiin. Tänään illalla viihteellä nähdään, haluan tanssia sun kanssas tänään. En voi kiduttaa itseni enää, mä haluan sulle tunteeni näyttää. Anne tövähtää, valo toivolla virtana välähtää. Meillä juttu uudelle tasolle yhdessä viedään. En jaksa odottaa, mä haluun toimintaa. Sä saat mut syttymään. En jaksa odottaa, mä haluun toimintaa. Sä saat mut syttymään. On monta leffaa kanssasi kattonut, mutta kättäsi koskea tohtinut. Mulle toisille me ollaan kerrottu, yhdessä aamuun asti valvottu. Monta kertaa on kynttilät laittanut, viiniä laseihin kaatanut. Oikein musankin meille valinnut, mutta silti mikään ei oo muuttunut. Anne tövähtää, valo toivolla virtana välähtää. Meillä juttu uudelle tasolle yhdessä viedään. En jaksa odottaa, mä haluun toimintaa. Sä saat mut syttymään. En jaksa odottaa, mä haluun toimintaa. Sä saat mut syttymään. Nykynuorison lempitansseja ovat disko, jytä ja beat-tanssi, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan diskofiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, lantia menee taakse ja suoraksi, kädet alaspäin. Nyt juoksemme taakse. En